No niin. Purkkaa jauhan tässä ja oli kyllä hyvä jakso tämä Walking Dead. Oli kyllä hyvä jakso taas tossa. Just loppu Walking Dead ja oli kyllä hyvä jakso. Voin sanoa, että oli kyllä niin 5/5 jakso, että ei voi muuta sanoa, että hitto mikä jakso. 5/5 heti tuoreet tunnelmat jaksosta on mahtavat tunnelmat jaksosta. Jaksosta on mukavat tunnelmat. Oikein niin kuin raikkaat ja 5/5 tunnelmat on Walking Dead jaksosta heti. Yes. Loppu on kohta lähellä. Ja jäi kyllä semmoinen fiilis, että tekisi mieli, täytyy katsoa, miten jaksaa odottaa vielä viikkoa. Viikko joutuu odottamaan tässä, että jakso jatkuu. Mutta kyllä se tästä. Ainakin se on mukava tietää, mitä odottaa. Tietää, että kun viikonloppu on ohi, niin tulee se maanantai, mikä on huikea se maanantai. Kun ei, muilla viikoilla ei ole mitään, mitä odottaa. Kun se odottaa sitä maanantaita kovasti, tulisi se maanantai. Kun sitä odottaa taas sitä maanantaita ja kello 22 reikä leipää. Kun se jatkuu taas maanantaina, niin sitä odottaa kiven kovaa sitä maanantaita sitten niin että porkoonit soi, oli kyllä hyvä jakso, voin sanoa, että oli kyllä niin 5/5 jakso, että ei mitään rajaa. Nyt vähän pimeetä nyt tuli tästä videosta, mutta mennään tässä tänne keittiolohuoneen puolelle. Tähän tietokoneen nurkkaan mennään. Mä oon ajatellut tätä tietokoneen nurkkaa, että pitäisikö tämä tietokoneen nurkka, missä nyt meni noita valoja, niin nostaa jotenkin muualle sitten. Olisiko se tietokoneen nurkka hyvä tässä nurkassa, täällä nurkassa olla sitten hyvä? Tietokoneen nurkka täällä, tässä näin tietokoneen nurkka, tähän nurkka, tänne se tietokoneen nurkka, tonne noin. Mun olisi koneet tuvalla. Ja tämä koko kompleksi siirtyisi tästä sivuun ja tietokone tähän nurkkaan. No, pitää sitä sitten miettiä, että mihin tämän tietokoneen nurkan siirtäisi tästä näin, mutta tässä se on ollut ihan jees nyt, että tämä tietokone sitten, tämä Ikean pöytä, mikä tämä on hankittu, niin on ollut loistava, vaikka tämä Ikean tuotteisiin hirveästi on luottanut, mutta tähän mä oon luottanut kuin kallioon tähän tietokonepöytään. Tosi hyvin on ollut sitten tämä tietokonepöytä semmoinen, että toimii, mutta ei sitä sen enempää, laitetaan vähän valoja tänne. Laitetaan vähän valoja tuonne, että niin mä voin kertoa, mitä mä touhuilin, kun tuli Walking Dead. Kyllä mä sarjaa seurasin, mutta pystyin samalla touhuttaa muutakin ja katsoon samalla sitä sarjaa. Ja sitä jaksoa, mikä tuli. Niin, minä tein rentoutusta piikkimatolla. Ajatelkaa, kunnon piikkimatto, missä on oikein tämmöiset muoviset kunnon piikit on tässä ja nämä on aika terävät piikit ja tähän voi mennä paita päällä, tähän piikkimaton päälle tai sitten mennä ilman paitaa mennään tähän ja ollaan tässä selkä tätä piikkiä päin ja tässä painetaan hetken tässä ollaan niin kuin painetaan tätä piikkiä piikkimattoon päin tässä painetaan niin kuin tähän näihin piikkeihin ollaan selkä näissä piikeissä ja ne painautuu ihoa vasten niin sitten tähän jää tällaiset, tähän ei nyt näytä, mutta tähän jää tällaiset, kattokaa nyt kun mä painoin käden tohon, niin jäi tuommoiset pienet painautumat käsiin. Mun jäi käsiin tuommoiset painautumat nytten. Kun näette, niin minulla on painautumat käsissä, tuommoiset pienet painautumat tuossa käsissä nytten. Mä en paljon ole painannut, mutta tuommoiset pienet painautumat tuli käsiin nyt. Kun painoin näitä muovipiikkejä vastaan. Mun on selkä on ihan punainen ja sit siinä on semmosia pieniä painautumia tuossa selässä, kun mä makasin tuossa. Ja oikein veri lähtee kulkeen tuolla selässä ja veri liikkuu.
iho veri lähtee liikkuun tuolla ja toi rentouttaa mukavasti, kun tuohon menee, mutta se ei tee samaa rentoutusta paita päällä, kun tuohon mennään, että paitaa vasten noi piikit tulee ja paita estää niiden piikkien tulemasta iholle, niin se ei rentouta samalla lailla, kun mennään ilman paitaa tuohon selälleen, tuohon piikkien päälle, ja sitten ne piikit tulee ihoa vasten, ja sä makaat siinä rentoutuneena, niin ai mikä tunne, se on 5/5. Jos sitä, ja sit siinä jos tykkää pienestä kivusta, jos uskaltaa, niin sitä kannattaa koittaa sitä. Sitä rentoutusta kannattaa ihmeessä koittaa. Nyt tästä tämmöiset vielä nopeat pienet iltasumpit naamariin tosta ilta. Pärjätään sillä sitten. Pienet iltasumpit ja sitten kohta hipsitään sinne nukkumaan. Niin kuin on, että mennään sen nukkujan kehtoon, niin kuin on sanottuna, katselemaan, mitä se nukkumatti tuo tullessa. Ja ruvetaan aloittelemaan miettimään sitä. Sitten tiistain tunnelmia ruvetaan sitten miettimään, että mitä se tiistai sitten tuo tullessa. Ja alkaa olemaan, partakin alkaa aika rouheasti olemaan tämäkin tässä jo. Kasvanu, parta on kasvanu. Niin kuin sanotaan, että ei parta pahoille kasva ja parrat jouheville ja tommosta. Näin. Mut semmosta. Näin, onneksi meikäläisellä, onneksi se lähti kasvaan, kun se oli aluksi. Aluksi meikäläisellä oli vaan joku kaulaparta. Mikä ei kuulu, kaulaparta ei kuulu kasvaa, että se vaan kasvaa täällä kaulassa. Ja se tulee täältä, missään muualla sulla ei kasva kuin kaulalla. Se ei olekaan, parta ei kuulu kaulalle, kaulapartaa ei kuulu kellään olla. Että se kuuluu, kasvaisi muka kaulassa, vaan se kuuluu tähän leukaan se parta. Ja nyt onneksi se lähti tuota armeijan jälkeen, kun meikäinen täytti 20, ajatelkaa täytin 20, niin silloin se lähti. Sitten vinhasti vauhtiin toi parran kasvu, ja onneksi niin on niin hyvä toi parran kasvu, että mä pystyn tekemään minkälaisia partamuotoilemaan partaa, minkälaiseksi mä haluan, kun se kasvaa niin vinhasti. Niin nyt mä oon sen ottanut tähän, että leuassa se kuuluu olla, ja tähän se kasvaa. Näin, tähän se sitten kasvaa tämmöisenä tummana. Ei ole värjätty. Näin, onneksi en ole semmoinen. En ole semmoinen kuin Pontius punaparta, en ole porkkanaparta, enkä ole blondiparta, vaan onneksi on tumma ja tulinen, niin kuin sanot, tumma onneksi, ja tummat silmät, ja onneksi ei ole semmoinen, että olisi vaalea. Jos olisi vaalea, niin se ei näkyisi niin hienosti, ja sitten jos olisi vähän punaisempi, niin sitten voisi kärähtää helpommin. Onneksi ei ole porkkanapää, semmoisen, että olisi punakat hiukset. Ettei ole sellaiset oranssiset hiukset, niin kuin porkkanan väri. Onneksi ei ole sellaiset, vaan tumma, onneksi, meikäläisen hiusväri. Mutta meikäläinen olikin, lapsena olin blondi. Lapsena olin, mutta se onneksi tummentui, eikä jäänyt siihen. Mutta joo, mitäs tässä, tunnelmat on katossa. Ja oli niin huikea jakso, että nyt vaan äkkiä lisää jaksoja tulemaan. Se on nyt niin kuin 11 kausi ja 11 kauden ensimmäinen jakso se oli nyt, mutta mä en tiedä, että onko tässä montako tässä 11 kaudessa oli ja jäikö tämä sitten viimeiseksi, että tuleeko vielä 12 kausi. Mutta se jää nähtäväksi, että minkälainen päätös tästä Walking Dead tulee, kun sarja päättyy, niin minkälainen on sarjan päätösjakso, kun se kokonaan loppuu ja miten huikeasti ne päättää ton sarjan sitten. Näin. Mutta joo, nyt näillä eväillä kohti sitten sukellamme sinne tiistaipäivään. Katomme vielä tästä iltalehden, mitä iltalehti tarjoilee meille. Minkälaisia poliittisia uutisia tai urheilu-uutisia vai mitä muuta ne sitten. No just, Ohisalo. Suomeen on saapunut 102 henkilöä Afganistanista. Just.
Mä en tiedä, onko ne suomalaisia vai mitä noi on sitten, mutta ei odota siihen kantaa. No just. Katso kuvat, Helsinki-Vantaa koki miljardi euron uudistuksen. Tältä näyttää uusi sisäänkäynti. Toi on plus lukijoille. Auton ja pyörän kohtaaminen puhuttaa. Tämä liikennettinen auhetti palautevyöryn. Sitten täällä on 7. Aake Kalliola, 70, sairastui koronaan. En olisi uskonut, että näin mulkkua tautia on olemassakaan. Hitto. Aake Kalliola sairastui. 70 Aake Kalliola sairastui. Ja hän ei olisi uskonut, että näin mulkkua tautia on edes olemassa. Hitto. Toivottavasti ei saanut pahasti sitä. Facebook piirotteli suosituimpien julkisten tuloksia, pelkää jutunsa huonoon valoon. Katsotaan mitä muuta. Joku käyttänyt Tinderiäkin. Mitäs muuta? Urheilua urheilun perään. Jotkut on kanootilla tehnyt jotain. Ei täällä oikeastaan. Muotoa pakaraan ja voimaa reisiin. 4 liikettä ja 8 minuuttia riittää. No, ei täällä oikeastaan mitään sen ihmeempää täällä ole sitten, että. Toi on ihan ok uutinen, talouselämä, oluen hinta on nousemassa, tölkit lopussa, ohrasato surkeaa, se ei haittaa meikäläistä yhtään, toi uutinen ei haittaa meikäläistä yhtään, kun en kaljaa juo, niin se ei haittaa meikäläistä yhtään. Varo, Prismalta tuleva viesti. Tietoisi halutaan kaapata. Sitten tää on tää Pride-juttu, kun tää on. Seksuaalivähemmistö puhuttava ehjänä syntynyt kansalaisaloite etenee eduskuntaan. Veikkauksen pelitilille tunkeuduttiin. Tarkista salasanasi. En muista salasanaa Veikkauksen tiliin, niin miten mä voin sen tarkistaa, kun en muista salasanaa sinne nyt. Mä oon ihan varma tili salasanaa sinne nyt. Joo. Uusi Call of Duty kaupunkeihin
marraskuussa pelisarja palaa juurilleen. Yes. Toi voi olla hyvä. Call of Duty voi olla hyvä. Call of Duty. Pitää katsoa, kun se onkin, sekin on plus lukijoille. Onko se plus lukijoille? Ei, kun siinä on joku traileri. Siinä on joku traileri. Pitää katsoa toi. Se traileri pitää katsoa. Call of Duty trailerin. Sen mä katson tuolta YouTubesta ton trailerin tosta kohta. Sellaista. Mutta ei tässä ollut sen kummempaa, niin oikein mukavaa illanjatkoa teille kaikille. Ja näillä eväillä kohti tiistaita mennään, niin oikein mukavaa tiistai. Tiistaista oikein mukavaa tiistaita koulupäivää ja työpäivää teille jokaiselle sinne tupaan. Koittakaa jaksaa ja pärjäilkää. Kyllä se tästä. Kyllä se viikonloppu kohtataan sovelle kolkuttaa, niin pääsette hengähtää. Mutta koittakaa jaksaa näihin kuviin ja tunnelmiin.